vaatteita vaihtamaan sitä minkä tietyn jakson jälkeen uusiksi, vaan sillä voisi olla sitten salatana voisi tietysti vaihtaa aina, kun siltä tuntuu Salasanasta sen verran, että tuossa kirjautumisikkunassa, siellä pääikkunassa, siellä on yksi sellainen linkki olemassa niiden tunnusten kirjaamisen alla, jossa lukee, että luoditko salasanasi. Niin jos käy niin, että se salasana muuttuu, niin sähköisten kautta siitä linkistä pääsee tilaamaan itselleen väliaikaisen salasanan järjestelmän kautta. Sitä kannattaa ensimmäisenä sitten kokeilla. Muussa tapauksessa, jos salasana tai toi käyttäjätunnus muuttuu, niin joko yhteyttä muuhun tai opettajan kautta, niin kaiketa sitten teille esiin. Ei mitään ongelmia sitten sen mukaan. Ja sitten jos painatte OK, niin sille pitäisi tulla, että operaatio on onnistunut, ei näin niin kuin mulla. Mä viitti joka kerta vaihtaa mun salasanaa. Jos kävi näin, että tuli tämmöistä punaista tekstiä, niin sitten muuta kuin uusiksi vaan ja kokeillaan uudemman kerran sitä vaihtamista. Isot ja pienet kirjaimet tietokoneessa tietysti salasanassa on aina eri merkkejä. Huomioon kaikkea se 2